Sen takia, että täällä on, tää on tosi kiva tää paikka ja täällä on kivat tilat. Täällä on laadukas ja asiantunteva opetus ja tosi monipuolinen varsinkin tähtelinjalla. No, täällä saa hyvät eväät tulevaisuutta varten. Että, suosittelen ihan siis jokaiselle, että minkä ikäinen tahansa on niin, ja mitä päättää tehdä elämään täällään, niin täällä on hyvä henki ja hyvät opettajat, hyvä meininki. Tämä opisto on kansainvälinen ja siis täällä tutustuu tosi paljon ulkomaalaisiin ihmisiin ja täällä tulee kielitaito pidettyä hallussa, vaikka ei opiskeliskaan kieliä. Ja sitten täällä on tosi laadukas ja ammattitaitoinen opetus ja täällä saa tosi hyvää laadukasta opetusta ja täällä on mukava tila, täällä on metsän keskellä, täällä on ihan rauhassa saa olla, ettei ole mitään liikenteen tulinaa. Ja sitten täällä on mukavia ihmisiä, hyvä ilmapiiri ja sitten täällä ennen kaikkea tutustuu tosi paljon kivoihin ihmisiin ja ihan varmasti kaikille löytyy joku, ettei kukaan jää yksin. No, opetus on monipuolista, hyvät opettajat. Tää on ihan nätti paikka. Täällä on tapaa mukavia uusia ihmisiä ja hyvää ruokaa. But the thing is, if they don't come here, then they would never actually enjoy in their life and study and understand something. And get the chance to walk around with an axe. You don't need a license, it's just prop for the stage. So, but there's a lot of pretty exciting things here, not only drama, but interaction with other students, and it's a beautiful place to take some time, focus, and get some good education.